Moi kaikille! Eli mä nyt teen tämän videopostauksen, jota on toivottu. Ja mä ajattelin, että mä esittelen tässä nyt tällaisen uuden jutun, jonka mä just sain eilen. Eli siis tällaiset perusmustat Converset, lyhytvartiset. Ja mun yksi kaveri toi nää siis mulle Jenkeistä, eli ne oli paljon halvemmat ja hyvä vaan mulle, tulee säästettyä ainakin. Ja sitten tästä mun viikonlopusta, eli Nepo oli eilen meillä yötä ja sit tänään mä oon vaan chillannut himas ja tehnyt vähän koulujuttuja, kun meille on annettu 2 ainetta tetin ajaksi. Meidän ihanat opettajat. Ja sitten just nyt maanantain, siis mulla alkaa taas koulu tämän 2 viikon koulutauon jälkeen. Ja just kiva nähdä kavereita pitkästä aikaa ja sit pitää kyllä siis palata sinne ystävää opiskelemaan taas, mut ehkä se on ihan hyvä vaan päästä taas vähän rutiiniin takas. Ja just tänä viikonloppuun mun isovanhemmat oli vahtimassa ja oli kiva nähdä niitä ja oltiin Chicosissa syömässä ja tälleen, et ihan tällainen perus, mut kuitenkin kiva viikonloppu. Ja just kelloa nyt siirrettiin taas, eli talviaika tulee, ihan kamalaa, tuolla nytkin on ihan pimeetä. Et siis ei kesä ainakaan pitkään aikaa, mutta sitten kun me mennään sille Floridaan ja Karibian-risteilylle, niin sit siellä saa taas aurinkoa vähän iholle ja tälleen ruskettua, vähän kivaa. Ootan sitä ihan sikan, mutta ei mulla tässä varmaan hirveästi muuta, et hyviä illan jatkoja vaan teille kaikille ja moikka!